Remotaan ja tämä on viikon joukkue 8, viikolle 45. Tässä videossa on paljon muutakin kuin vaan tämä nyt tämä viikon joukkueen katsastus näin ollen. Nimittäin esimerkiksi marraskuun unelmajoukkue ja sitten kanava-info marraskuun osalta, että mitä tulee tapahtumaan. Ja sitten tuossa videon lopussa on tuo, miten toi 1700 tilainen kivövei oikein eteni ja lopulta tapahtui. Ja sitten myöskin vähän siitä niitä jälkiseurauksia. Ja tietysti yksi eräs uusi korttiversio luokka. Kuten tuosta näkyy, mitä tässä viime viikolla tuli, niin siellä on nyt nämä Movemberit, jotka tulivat jälleen niin kuin 2013 marraskuussa, niin kuin 2014 marraskuussa, niin kuin nytten. NHL 14 niillä ei ollut kauhean suuri rooli. NHL 15 niillä oli yllättäen semmoinen hullu rooli koko vuoden ajan. Ja nyt kun tämä sama rooli ja samat ominaisuudet on näillä korteilla toista vuotta putkeen, niin kaikki tietää nyt mitä odottaa ja mihin panostaa näiden korttien suhteen. Nimittäin niitä nyt tulee se 124 kappaletta yhteensä. Elikkä yli tuplasti enemmän kuin koko viime vuonna, kun viime vuonna niitä oli 60 ja NHL 14 niitä oli vielä vähemmän. Tämä joukkue sisältää tämmöisiä äijä kuin Taylor Hall, Ryan O'Reilly, Brad Marchand, Cole Clutterbuck, Nick Bonino, Brandon Bowlick, Tyler Hoskins, Dustin Jeffrey, Andrew Gordon, Maxim Lazare, Matthew Barzal, Francis Perron, Brooks Orpik, Mark Stewart, Mikko Mäenpää, Scott Valentine, Ryan Suter, Oliver Ekman Larsson, mulla oli noin vähän väärinpäin tuossa maalissa, Jake Allen ja Kristoffer Nilsdorp. Okei. Mutta ei vielä heitetä näitä viikon joukkueiden kaavoituksia ruutuun, vaan nyt katsotaan se marraskuun unelmajoukkue. Kato, kun mulla ei ole mitään semmoisia ihmeellisiä ideoita tähän, niin ihan turha tehdä tästä parin minuutin erillistä videota, kun mä voin tämän höpöttää nyt. Eli siinä on toi dia, siinä on hyökkäjät ja pakit oikeilla paikoilla, mitä siihen kuuluu. Ja tää on laskettu 5. marraskuuta, eli tänään, mitä mä nyt tätä nauhoitan. Eli päivitetty myöskin tämän viikon joukkue siihen mukaan, siksi siellä on tuo Ryan Suter esim. Pakistossa. Ja nyt te huomaatte noista aloittajista, eli mä luovuin, sanotaanko väliaikaisesti, siitä optiosta, että sentterinä pitää olla aina ykkösluokan aloittaja. Nyt mä hyväksyn kakkosluokan aloittajatkin sinne, koska siinä olisi tullut muuten ihan hirveät erot pikkuhiljaa noiden laitureiden välillä. Berger on 7-3 rovi, Kessler 7-4 rovi, siinä olisi ollut ihan hirveä ero noiden alempien ketjujen senttereiden ja sitten laitureiden paremmuuserojen välillä. Kauheat erot olisi ollut. Kaikki muut pakit paitsi Carsoni on 7-8. Kuten huomaatte, niin ylivoimaisesti huonoin kokonaisuus millään pelaajalla tässä joukkueessa on jollain Morgan Railin potkilla. Se on noinkin hullu. Kyllä. Parempi kuin Hutli Ekman Larssoni täällä ja niin edelleen. Semmonen jengi siis siinä ja tämä päivittyy sitten uudestaan joulukuussa. Ja nyt toistaiseksi turha tehdä näistä erillisiä videoita, jos mä en keksi mitään ihmeellistä näihin. Mut sit mennään näihin Movi-juttuihin. Elikkäs mä nyt selitin äsken noista Moveista mitä ne on, mut siis yleisesti, siis tässä nyt näkyy tätä bannereä, että mitä tää nyt sitten meinaa niille, jotka ei tiedä. Niin jos täällä on esimerkiksi tää Taylor Hall, niinku NHL 14 vielä, että sit tuli yksi erikoiskorttiversio, sit tuli toinen, sit tuli kolmas, ja kaikki katteli, milloin tulee se uusi korttiversio, sit ne ostaa se uuden ja myy sen vanhan pois, ja sitten meni aina näin. Niin ne, siis ne, joilla oli rahaa. Mut kun nyt, kun tää on tämmönen erikoiskorttiluokka nimeltä Movemberi, nää päivittyy nyt koko vuoden aina sen parhaimman kortin mukaan, riippumatta siitä, onko se toty vai ei, koska se on yhtä hyvä kuin toty silloin, jos siitä tulee toty, mutta nyt joka tapauksessa tämä siis tarkoittaa sitä, että jos pelaajasta tulee uudempi korttiversio, mikä on parempi kuin se vanha, vaikka Hollista tulee nyt joku toinen Hutlive, toiseksi paras Hutlive, ja sit silloin on Movemberi tullut, niin sit se tarkoittaa, että Movember hyppää samalla ylöspäin. Eli se on aina niin hyvä kuin sen kyseisen pelaajan paras mahdollinen korttiversio. Ja tämä vaikuttaa hyvin paljon hintoihin, ja näähän on niille, jotka oikeasti markettia veivailee, niin tää on niille ihan täys kultakaivos ollut tossa, kun vähän kattelee, pystyy kattelee, ennustelee jo tossa, että no pakki teki 3 pinnaa siellä, niin no niin tulee varmaan 2 yön päästä potki sitten, että se hinta nousee näin ollen. Niin tämähän menee just näin. Mutta täytyy tietysti sanoa se, että just tuossa noita bannerissa, noita hulluja äijä, niin niittenhän tuo toty, niin jos niistä tulee toty, niin se tulee maksaa ihan yhtä paljon kuin Movember tällä hetkellä. Mä muistan, kun mä viime vuonna sanoin Niklas Grunvallin kohdalta, kun siitä tuli se ihan tuore Movi, joka oli ihan huono siihen aikaan. No ei, se oli ihan ok siihen aikaan. Mutta se maksoi 160 tonnia. Ja sit kun
yhteisön toty tuli, niin sillä ekalla viikolla kruunalla maksoi 160 tonnia. Tämä oli siis PS3. Miettikää se yllättävää, miten se menikin tolle. Varoitan siis samasta, mutta silti totta kai näitä kannattaa hamstata, miksei. Nämä on vähän addiktoituvia nämä movit. Se on kyllä jännäytty. Kyllä mäkin jotain ostan sieltä. Mutta mulla on tässä kahdessa eri diassa lajiteltu nämä Movemberit. Katsotaan tästä ensimmäinen. Tässä on 16, siinä toisessa on 15. Ja sitten se vähän semmoinen ekstra analyysi siihen päälle. Tuossa noita nimiä vilisee, noin pystyy näkemään sieltä EA:n sivulta myös. Ja nyt huomatkaa, että noin numerot, noin rankinpisteet, rovit ja sitten kokonaisuus, niin ne on niiden peruskorteille samat. Eli tässä on niin sanotusti lähtörankinpisteet ja sitten rovit. Sitten kokonaisuus on sama kuin normikortilla. Ja liiga- ja kokoelmajoukkueen järjestyksessään siellä on sama järjestys kuin EA:n sivulla. Sitten siinä on PP, nimi, PP. Sitten vasemmassa yläkulmassa on se, että 1-2 dia. Mutta sitten tuossa on kaksi tuommoista mielenkiintoista saraketta. EK15, eli kuinka monta erikoiskorttiversiota siitä kyseisestä pelaajasta tuli viime vuoden hutissa, NHL15 hutissa. Ja sen jälkeen sijoitus NHL16 hutissa sen kyseisen joukkueen kokoelman sisällä kokonaisuudessaan. Esimerkiksi tuossa on Tavesillä sijoitus 1, se tarkoittaa sitä, että se on jengin paras pelaaja. Ja sitten tuossa on Lindholmin sijoitus 7-12, eli sen sijoitus voi vaihdella sillä välillä, koska niin paljon muita tyyppejä on tasan siinä 8-4. Sitten tuolla on esimerkiksi Mörillä on 0 erikoiskorttiversio, koska se oli käytännössä kun viime kauden loukkaantunut. Sitten on joku Bennillä 8 erikoiskorttiversio viime vuodelta. Ja Tavesillä olisi voinut olla enemmänkin kuin 9, koska se päätyi siihen 99 niin nopealla tahdilla. Ja tässä oikeastaan tämä 2-2 dia täällä jatkuu noilla pelaajilla. Sitten kun mennään tuonne vähän alemmas, huomataan, että tässä oli tämmöinen jännä poikkeus, että tuli joku Oskar Sundi jostain Ruotsin liigassa sinne. Eli nehän sanoi, että tekisi niitä yhteensä 120, mutta ei, kun ne pistää joka viikolla yhden tuommoisen ekstra ajan, varmaan sitten tulee vielä. No, mä veikkaan nyt näin, että Tsekin liiga jäisi yksinäiseksi sieltä, että siitä ei tulisi. Tai sitten voi tehdä ehkä jopa junnuja siellä. Ehkä tää oli ainoa eurooppalainen toi Sundi sitten loppujen lopuksi. Ne tekee kaikista junnuliigoissa sen jälkeen. Ei tosta osaa sanoa. Ehkä ne ihan arpo kaikista mahdollisista NHL ulkopuolisista pelaajista toisesta tuli joku Sundi, koska eihän toi mikään pistennikkari ole 3 pinnaa 16 pelissä, mitä mä katsoin tällä kaudella, että jos tossa odottaa hutliveä, tossa pitäisi tulla niinku 1, 2, 3, 4, pitäisi tulla 4 hutliveä, että se olisi niinku jollain tasolla pelattava hutin tasolla, että se olisi edes hyvä, jos siitä tulisi 5 hutliveä, jotenka joo, ei kauheeta. Mut sit kun mennään tonne ihan alimpaan sarakkeeseen, niin siellä on toi 3,4-4,5, 3,9, eli ne on niitten sijoitusten keskiarvo sen kyseisen joukkueen sisällä. Ja kun niitten keskiarvo on se noin 4, 3,9 tuolla alhaalla kokonaisuudessaan, niin tästähän huomataan se, että jos te mietitte näitä kortteja, 4 viikkoa, jokaisesta joukkueesta 1 joka viikolle, eli se tarkoittaa, että periaatteessa no top 4 äijät sieltä täältä. Mutta tuosta huomataan, että toi keskiarvo on vaan 4. Eli se voi hyvin tarkoittaa sitä, että semmoiset, jotka on top 8 ulkopuolella, niin se on hyvin epätodennäköistä, että niistä tulee Movemberia. Jos ne on alle 8-4 kokonaisuuksia, niin niistä ei todellakaan tule Movemberia. Mutta sillä välin se voi vaihdella, että se ei mene välttämättä silleen, että top 4 tulee ne kaikki parhaat, mutta se olisi tosi todennäköistä, että sieltä ne kaikki äijät tulisi sitten. Koska toi aika lailla keskittyy siihen top 4 alueelle loppujen lopuksi. Tämmönen juttu sitten, että se ei ole mikään välttämättömyys, että mistään parasta pelaajasta sitten tulisikaan niitä moveja, ehkä niistä ei tuukkaan. Ja viime vuonnakaan tullut, vaikka nyt ei vieläkään saata tulla, vaikka niitä tulee tuplasti enemmän. Tämmösiä pieniä pointteja. Sitten kun tuossa mä mietin tuota erikoiskorttiversioiden sijoituksen suhdetta, niin mä katsoin, että voisiko niitä laatia joku kuvaaja. Ja mä laadin niistä tämmösen, jossa näkyy kulmakerroin, vakiotermi ja tuo korrelaatio kerroin. Ja tuolla olisi varmaan vähän pitänyt tehdä silleen ehkä polynomikäyrällä, koska eikä suoralla, koska tossaan on kääntäen verrannollisuus havaittavissa ennemminkin, niin on siinä sentään 0,49 korrelaatio. Se sen, onhan mä huonompiakin nähnyt. Mutta mä yritin vähän nyt selvittää tätä. Ei tästä nyt mitään hirveätä eksaktia tiedettä tullut, mutta joka tapauksessa niin kyllä joku riippuvuus on siinä, että mitä parempi on, niistä helpommin saa yllättää niitä erikoiskorttiversioita. Se nyt sinänsä siis pitää ollakin parempi ja näin ole, mutta sinänsä tämä
perushuti kokonaisuus, niin sekin vaikuttaa nähtävästi. Mutta nää tästä moveista nyt toistaiseksi ja jatketaan muihin hommiin. Ja katsotaan, eli tätä viikon joukkuetta sitten pikkasen, että mitäs täältä löytyy. Näitä pelaajia ja niiden kaavoituksia, jotka siitä lätkästään. Ja täältä huomataan, eli siis esimerkiksi Jake Allen ja Neil Storpin kokonaisuuden välillä huti ulkopuolella 5 pykälää, hutissa vain 1 pykälä. Siinä on ensimmäinen tämmönen pikkunen epäkohta siellä. 9 pelaajalle merkitään ranking-pisteet täältä näin. Ja vaan 5 niistä pääsee prosenteille. Ja vaan 3 niistä on hulluja. Noin 2 muuta, mitä pääsee prosenteille, ne nyt on vaan vähän semmosia, että... Muuta sieltä löytyy, että kattokaa tätä, että onhan ne kärkiäjät taas, mitkä pääsee ne prosenteille. Hall, O'Reilly ja Bonino. Marshawn, Clutterbuck pääsi vielä pisteelle. Bolli ei päässyt, se on ihan huono. Sitten Jeffreyhan vaihdettiin nyt AHL:ään täältä. Sehän ei viime kaudellakaan pelannut yhtään peliä NHL:ssä, mutta se oli silti Arizonan kokoelmassa jotain syystä. Sutter, Rickman, Larson, molemmat ihan kreisejä. Sitten Orpik ja Stuartikin sai pisteytykset. No, ei niistä ole kauheasti mihinkään. Mutta kuten tuosta näkyy, niin todellakin Sutter on jengin paras top 2% unelmien joukkueen tasoa, kuten äsken näitte. Oliver Rickman, Larson 4% jäi vähän sen ulkopuolelle, kuten näitte. Ja Taylor 3%, mutta siellä on siellä oikeassa laidassa vähän tunkua, niin ei se ihan päässyt sinne. Ja muuten sitten noille merkitty noita ihmepisteitä tuolla. Mutta siinä se aika lailla noiden viikon joukkueen kaavoitusten osalta. Niitä voi tutkailla sitten omalla ajallaan. Siellä on Jeffille merkitty se S, että saa sitten HP-paketeista, vaikka kokoelmajoukkue onkin Arizona. Mutta tuli niitä muitakin kortteja tuossa viime viikon aikana. Ja katsotaan niistä sitten pikkasen juttua. Eli täältä huomataan, että 4 potkia, 5 viimeistä Hockey Fight Scanseria, mitkä tuli tuossa alkuviikosta ja viikonlopun aikana, 3 merkkipaalua ja sitten tietysti 4 Junior Flashback-korttia. Ei, Junior Flashbackin teema oli Stalin veljes Katras siellä. Ja siellä on Jared Stalilla vaan -2, kun muilla on -4, kun Jaredille ei paljon ollut mistä vähentää enää. Normikortillisuus on vapaissa pelaissa, eli sitä ei löydy tuolta, mutta ei kukaan varmaan haluiskaan. Kattokaa sitten ranking-pisteitä, rovi yllättäen 36 siellä, hauskaa. Ja huti ulkopuolinen kokonaisuus 66. Kiva. Ja sitten noin muut staalit aika lailla vastaa enemmän tai vähemmän niiden kokonaisuus, mitä niillä oli hutissakin annettu, mutta huonoja ne on kuitenkin. Ja sitten mitä näistä merkkipaaluja tuli, Fleury, Ward ja Zetterberg. Marc-André Fleurystä ensimmäinen pelaaja, josta tulee 3. erikoiskorttiversio, siitä on tullut nyt sitten 3, ja tuollahan oli tuolla HFC:ssä oli tuo toinen versio, sitten saman viikon aikana 2 korttiversiota Fleurystä. Sen statseja ei katsota, se HFC:n statseja, se näkyy tuolla, että se on 92 kokonaisuus, niin sitten olkoon. Ja Vuori ottanut kiinni, katso, sekin on 92, vaikka kokonaisero on HFC, Fleuryn on 2 pykälää, niin se on silti sama huuti ulkopuolella. Ja Zetterberg on myöskin ihan hullu, tuolta näkyy tuon prosenttien mukaan top 6%, mutta se nyt on kallis. HFC:ssä siellä tuli myöskin pari maalivahtia, Andersen ja sitten toi Fleury siellä. Sen lisäksi 3 hyökkääjää, Frolic, Weiss ja Palmieri. Weiss on aika huono, Palmieri pääsi jopa pisteelle. Ja sitten toi Frolic on ihan ok, kuten tuossa näkyy 19%. 4 potkia, no pakeille ja maalivahdeille on yllättävän alhainen raja silleen, että hyökkääjiä nyt harvemmin näkee nyt sitten. Barry ja Riley, kovat pakit. Riley 3% on kyllä aika kova ja Barry vielä 5. Ja sitten nuo maalivahdit kuitenkin vähän heikkoja, mutta Hutkins on sentään yksi pelin pisimmistä Raitin maalivahdeista. Ja sitten on 85 kokonaisuus nyt sitten, että jos te mietitte, no mä kyllä menisin sillä Sennillä tai Hovisella ensin, mutta no. Tässä tämä, näin pähkinänkuoressa nämä muutkin erikoiskorttiversiot. Ja siinä oikeastaan se statsinen osuus tästä, jotenka voidaan mennä katselemaan niitä statseja ja poistua täältä putista viikon joukkueen paikalta. Mun sit varmaan pitäisi tässä mainita myöskin se, että ne Movemberit ei tuu sinne minnekään mun Excel-taulukoihin, koska ne on semmosia irrallisia kappaleita tässä tämän vuoden hutissa, niin ihan turha mun niitä sinne läntätä 120 eri korttia ja sitten päivittää niitä joka toinen päivä siellä ylöspäin. Ei siitä tulisi mitään.
Siis mun pitäisi aina poistaa ne vanhat sieltä. Tyson Barry 92. Erittäin laatu kaiken kaikkiaan. Tuosta pituudesta vaan -3 pinnaa, ei se nyt niin paha oo. Tatkov 81. Epäkiinnostavaa. Raili 90, vaikka huttikokonaisuus oli 86. Ja minä odottelen tästä ehkä sitten movia, että sen voisi kaapata sieltä kylläkin. Huskinson 85, eli tavoitti nyt jo Pavelikin, mutta Pavelikestahan tuli Movember. Mutta mä en niistä maalivaihdosta nyt sinänsä niin välittänytkään. HFC:hin Fredrik Andersen 90. Frolik 88, 90 nopeudella ja muutenkin semmoisella perusmassaisella suorituksella. Dale Weiss 84, aivan totaalisen brutaali suoritus erikoiskorttiversioksi. Niin ja Palmierihan oli se, jolla oli kaikki statsit 83. Sitä oli vähän alennettu. Ihan pikkasen. Sillähän oli miinus... Mitä sillä oli? -3 kaikki. Fleurin HFC hypätään yli. Ward 92. Tää johtuu siitä brutaalista erosta, mikä on sen kokonaisuuden ja statsien välillä. 94 Zetterberg. Tästä tulee kyllä ihan varmasti muutakin sitten ja tää on aika kallis. Mitä tässä nyt tässä vaiheessa miettimään ollenkaan? Merkkipaalu Fleury 93. Tää taisi olla huti ulkopuolisessa kokonaisuus top 5 maalivahti tällä hetkellä. Sit mulla oli kato noi... nämä staalit, mutta niiden statsejahan mulla nyt ei oo missään ihan turhaa. Niistä tuli se erikoiskorttiversiota. Jared Stahlin perustatseja varmaan ehkä harvat on nähnyt. No se on siellä vapaissa pelaajissa. Sieltä ne kyllä pystyis käymään. Tää on siis normi Jared Stahli, että se on -2 kaikki se. Tai no melkein kaikkiin se junior throwback, eikö flashback, menee aina sekaisin. Jotenka sitten tähän viikon joukkueeseen. Ja aloitamme Arizonasta, on pari äijää. Ekman Larsson, 90. Ihan crazy äijä, mutta odotamme nuorelta puolustajalta kehitystä. Ja näin ollen sitten jatkoa ehkä Totyynkin tai sitten Movember, mutta Movember maksaisi kyllä ihan tuhottomasti. Jeffrey 81, hyödytön roikale. 75 kunnallakin vielä. Brad Marchand sai noin lyhyeksi äijäksi ihan jees pisteet 4-3-6. Mutta tässä vaiheessa hutin taso se ei riitä edes prosenteille. Jotenka jätemme sinut unholaan suosiolla. O'Reillylla aika lailla olisi kaikkea muuta paitsi nopeutta. Ei ota jäähyä, vaikka jänskä äijä se kyllä on, että ei ota jäähyä vaikka noin hidas. Voisi kuvitella, että koukkii takapäin ihan hulluna, mutta en mä tiedä, ehkä se +-5 oli kai sitten ihan perus, että se on aika joka kausi ollut miinuksella, paitsi tulokaskaudella. Jaahas, ei sillä, että +- olisi jotenkin hyvä statsi tai jotain, mutta tää bowling, niin tätähän ei muokattu huttiin ollenkaan, siksi sen kokonaisuus peräti 82, vaan muokattiinko tätä ihan vähän, mutta jos sitä muokattiin, niin ihan liian vähän muokattiin, koska tämähän on ihan guuni tää äijä, mutta sen kokonaisuus 82 hutis, mikä on niinku parempi kuin Palmierilla, kun ja pisteet niinku 5 pinnaa edelliskaudelta. Oliko se edes täysiä matseja? Kato 62 peli. 82 kokonaisuus. Tämä siis tämä normi kun 7-8. Tämä olisi pitänyt olla niinku samanlainen. Halli, jos nyt et loukkaannu, niin olet kyllä matkalla kohti Totyä nähtävästi. 96 nopeus. Nyt kohta otetaan vastaan ja pikkasen kyllä. Suter 94, niinku se Zetterberg oli siellä myöskin. Tähän oli se bannerin mukaan, oli koko edellisviikon ykköstähti siellä, mutta mikäs täällä muu hilaa kuin puolustustiedossa, mutta onhan se pakille tärkeää. Tästä äijästä ei paljon mene syötöt läpi, vaikka itsekin koittaisit peittelemään niitä. Niin. Clutterbuck 86 rouhiaks. Tää taitaa olla toiseksi paras rouhiaks tällä hetkellä Kälähänin jälkeen. Mutta mikä näillä hyvillä rouhialla, kun ne on semmosia kääpiöitä ja sitten kaikki huonot rouhiat on semmosia biistejä. Kun niitä boostaa. Ei muuten ollut vika kerta kuin yleistä näissä videoissa, mutta Bonino, tämmönen puolustava sentteri, jonka aloitukset on vaan sitten kanssa, ei tiedä hyvää. Tää olikin vähän nopeampi kuin mitä mä oletin. Mä sanoin, että O'Reilly oli hidas sitten myöskin Bonino, mutta tämähän on 89 nopeus peräti täällä. Siksi se varmaan saikin niin jänskän kovat pisteet. 439,4. Tämähän on ihan jänskä äijä itse asiassa. Viime vuonnakin se sai paljon korttiversioita. Miten nois? Movi tuli jo viime vuonna. Tulee varmaan tänäkin vuonna. Jake Allen 85. Oletko matkalla tähtiin? No kehittyvyys näyttää eliittiä täällä alkuperäisessä rosterissa nyt sentään. Orpik, puolustava pakki. Mikäs muu siellä hilaa, kun se puolustustiedotus silloin ihan täysin. Tiili 87 kuitenkin. Niin kuin on. Sen
Kamu Max Stuarttikin 87 täällä. Näiden rankinpisteellä oli alle kymmenys eroa, että siltä pohjalta käytännössä identtiset pelaajat. Ai siinä oli niinku kaikki NHL-pelaajat. No niin, sit lähdetään tänne ihmeelliseen hörhöläisten maailmaan. Meillä on ensimmäinen Scott Valentine, joka siirtyi pois täältä Texasista, mistä nyt on täällä. Oletus kokoonpano 74. Barzal 69. Lazarev 62. Peron 63. Andrew Gordon peräti 80 hopea äijäksi. Hopea hut liveksi siis. Nils Torp olisi 82, niin kuin siitä Vänneristä jo näkyikin. Tai siis Diasta. Mä en pää siirtyi Sveitsiin, se on 65 täällä. Ja täällä Euroopan liikoissahan on paljon useimmin sitten tulee olemaan näitä liikan ja joukkueen vaihdoksia sen takia, koska näitähän ei päivitetty kauhean hyvin sitten taas, kuten kaikki tietää. Nää Mikko Mäenpään statsitkin on ihan tuolta vuodelta 2011 NHL-12 pelistä, kun Mäenpää oli silloin HPK:ssa sieltä nämä ne peruskortin statsit, mitä nyt täältäkin löytyy, koska ei niitä kauheasti ole ehditty sitten jostain kumman syystä sitten päivittelemään. Viimeinen äijä on Tyler Huskins, joku erittäin taanoinen Edmontonin farmin pelaajakuva. Ja kuten perus Saksan liigalaisena tunnetaan, ei mitään muuta kuin luistelussa ole edes kelvollisia statseja, 87 nopeus ja sitten 81 aloitukset, tyypillistä saksalaista kaiken kaikkiaan. Ja siinä ne kaikki itse asiassa olikin. Mutta sitten tähän videon loppuun, niin mitä mä sanoin tuossa ihan alussa, että mulla oli kanava infoa tai tämmöstä tässä nyt sitten, ja sehän on ihan tottakin itse asiassa. Ai niin, mä unohdin sanoa tuosta HFC:stä, mä voin sanoa tähän loppuun, että unohtui tämmönen banneri käyttämättä, että kun HFC nyt loppui, että niitä tuli yhteensä 26 kappaletta NHL 16 neljän viikon aikana. Niiden All-Star-kentällä olisi ollut Gaudreau, Crosby, Tavares, Lindholm, Klingberg, Fleury. 17 hyökkääjä ja 2 pakkia, 7 maalivahtia, eli tästä ei mitään kunnollisen järkevää teambuildia kylläkään saisi aikaiseksi. Ja sitten näihin kanavamallisiin juttuihin, mitä mulla nyt kuitenkin unohtui täällä näin pistää muistiin, mutta nyt siis tämän marraskuun ajan siis alkaa nytten kunnolla nämä kokoelmakatsausvideot. Niitä tulee 3 kappaletta viikossa ja yhteensä 6 videota viikossa. Mä oon hyvin tarkkaan kaavaillut tän nytten, koska koeviikko alkaa mulla 20. päivä ja jatkuu sinne 29. päivä. Eli tää alkaen nyt sitten tosta 7. päivästä, eli heti lauantai-aamuna seuraava kokoelmakatsaus kello 7, niin kuin mä sanoin. Ja sitten tämä systeemi jatkuu ainakin marraskuun loppuun saakka. Ja mä teen näin, että mun ei sitten itse tarvii koeviikkosin aina väsätä niitä videoita sitten. Ja sitten näyttää siltä, että mä en ollut ikinä edes hetkeäkään pois. Tähän mulle sain jo koulussa semmosen kommentin, että olenpas ovella paskiainen, kun näin teen sitten, mutta YouTuben ajastus on parasta. Eli tästä pystytte sitten näkemään, että milloin tulee seuraava video täsmällisesti. Ja tää on siis vaan ja ainoastaan noin viikon joukkojen videot on vähän semmosia, että jos mä en ihan siihen aamuun ehdi, niin voi voi. Koska mä koitan ainakin sen tehdä mahdollisimman nopeasti ja mä yleensä pystyn siihen, mutta joskus en. Ja siksi se on oikeastaan ainoa semmonen video, jonka aika vähän vaihtelee, mutta muuten tossa on se konsepti. Viikossa 3 kokoelmavideota, 1 matkamestaruute, 1 EAS, oli 1 viikon jengi. Ja tää on systeemi marraskuun ajan. Mitäs tästä mietitte, niin voitte vaikka kertoa sinne kommentteihin. Tää on aika, mä oon niin organisoiva tän mun kanavan suhteen, se on vaan ihan hyvä. Jotenka siinä on aika lailla kaikki, mitä mulla oli sanottavana tässä, ja lopetellaan tältä erää viikon joukko, että tähän perään tulee vielä toi giveaway-striimissä heiluvalla Elkatolla kuvattu pätkä ja sitten vielä ne 3 eri Simontsin poisannot erinäisille voittajille ja sitten jälkipuintia sitten jostain tietyistä hommeleista. Ja lopetetaan tältä erää ja se oli aika lailla siinä. Pistetään heiluvaa peliin sitten. Okei, tässä on siis ensimmäinen arvonnan tulos. Randomly Big Winner tosta noin. Eli se voitti sitten tommonen äijä kuin Dava 009. No, lataa kommentit uudestaan sitten. No niin. 2/3. Ja voittaja 2 on Joel Myllymäki. Ei jumalauta.
Mikä tässä on tässä? Okei, 3-3. Nyt lähtee viimeinen. Viimeinen tulee. Voittaja on. Te ette ikinä usko tätä. Sitten on Remo Lermoa ja Keleni. Paljon sulla rahaa? Mulla on joku 10 tonne. Puolimillia. Laitoin. Puolimillia kyllä. Leikka kakosa. Okei, se eka oli se, minkä mä annoin Rottadeelle, ja nyt tämä on se, minkä annan Kirvesjille. Noin. Joo, elikkäs tämä Kirvesjii, millä mä nyt annoin sen toisen Simon, niin kyllä täytyy sanoa, että on tää kyllä aika säälittävää synkraamista täällä havaittavissa myöskin ihan niin kuin koko rekordin täydeltä. Voi voi. No, minä en voi hänelle moraalista toimintaa opettaa, eikä voi oikein moni muukaan, mutta... Okei, viimeinen niistä kolmesta Simosta, se voittaja oli tämä Dava 09, minä nyt olin muissa hommissa, niin nyt laitan sen tänne näin. Ehdotetaan, olihan tämä nyt oikein, joo, Firestarter HC, haetaan saapuneista, siinä on... Näin.